Terve vaan tuossa perjantakki illat suva tässä. Käännän tuota kameraa nähdäkseni mä paremmin. Joo, tässä on tässä katsojapostin aika oikeastaan. Oikeastaan. Ja perjantakki ja katsojaposti. Kohta lähden vähän patuvarassoomaan ja viikonloppuna sitten viu. Puut poikki. Ja tosiaankin niin on tullut lähetys tuota Itä-Hämeikkö tämä on vai mikä? Mikähän tämä on? Tämmönen lähetys on tullut minulle. Metsäman, vanhalle kunnon metsäman. Tai vanhalle metsäman setälle. Et sen kunnollisempi setä on, mutta vanha ainakin. Mutta katsotaanpas mitä tässä on. Varovasti aukaisimme sen tuosta puukolla. Tosiaankin pitäisi viikonloppuna. Maanantai onkin mulla nyt vappaa sitten, niin tuota pekkaspäivän sille, niin jos ruppessa jos hyvinkin vehkeet pelloon, niin sahailis savoutta. Mutta katsotaan nyt. Mehtä hommoo vähän. Mikähän tässä on? Mitä jouluista mukavaa. Joulukissa sieltä tulee jolotta. Tein kuukauden päästä ollaan pitkällä joulukoulu. Tässä ensinnäkin on kirjelähetys. Perinteisesti luemme sen ensin. Perinteet pelvo. Ahaa. Joo, saa lukea etunimen ja paikkakunnan. Terve vuo. Olen katsellut näitä sinun videoita YouTubesta. Ovat hyviä, joista saa myös vinkkejä omiin hommiin. No kiitoksia. RH on kyllä paras. Itselle olisi myös käyttöä sellaiselle. No kiitos. RH on kyllä. No onhan sen kanssa kyllä tuota sai nujutakin, jotta saisin tuota ajokuntoa, mutta kyllä se nyt toistaiseksi on. Mutta kun katsoin niitä ruoanlaittovideoita, niin kiinnitin huomioon, että et käytä leikkuulautta. Tekaisin sellaisen, niin säästyy keittiötasoa puukon viillo. Tuossa edessä tuo pöytä on semmoinen, sen pitäisi, mitähän melaniittia, melamiinia, se on niin kestepuukko. Tein lisää niitä ruokavideoja, niistä saa hyvää oppia omiin keitoksi. Mitsubishille ja Murulle myös terveiset. Saa lukea etunimen ja paikkakunnan. Terveisin Paavo Kinnunen Itä-Auri. Nyt on semmoinen paikkakunta, jota en tiedä. Katsotaanpas pirruuttaan tuosta internetistä, missä on Itä-Aure. Itä-Aure. Ylöjärven kunta. Katsotaanpas. Itä-Aure. Tuommoisella. Minnekä kohti Suomea se tuu? Tuolla on Itä-Aure. Parkana on tuolla. Helvetinjärven kansallispuisto. Mikä tässä semmonen isompi? Kurun kunnassa, joka osa Ylöjärven kunta. Se Ylöjärveltä ottoo Eppu Normailikki kotoisi, muistaakseni. Jos en pahasti. Tampere on tuolla, eli se on tuolla. Tampere on tuossa, eli se on Tampereen yläpuolella. Vähän. Tuon 10 kilometriä tuo, niin se on tuolla Näsi. Siellä se on tuo.
Toivottavasti näitä nyt ei monia kymmeniä on nyt itäaureita, niin kuin tuo Vaala, niin tuota, oli tuota aika hankala homma. Haapamäki on tuolla, Keuruu on tuolla ja Kankaanpää ja tosiaankin Tampereen tuolla yläpuolella. Siellä on Itä-Aurtuu. Jyväskylä on tuolla, Parkanoja. No, sieltä se löytyy. Siellä on Itä. Toivottavasti se nyt on. Siellä päin. Toivon, että on siellä päin. Katsotaanpas minkälainen pleikkuplauta. Ruokavideoita olisi kun olisi aikaa, mutta aina tuntuu, että on viikonloppunakin sitä hommaa, niin ei kerki tekemään. Ja syyvä pitäisi joka päin. Syötävä on ainakin toistaiseksi ollut pitänyt syyvä aina joka päin. En tiedä milloin tullut semmoinen päivä. Kyllähän se sekin päivä tullut, että syöminen loppuu. Syöminen loppuu sitten. Iki ihana, iki aijoksi. Minä näytän punaiselta muuta. Tuo valo vääristää kasvoni muodottomiksi. Joo, tämä on ilmeisesti itse tehty. Leikkulauta. Tämä on kyllä niin kuin tuommoisia, jos vaikka juureksia tai jotta tuota pienentää, niin tällä saisi niin kuin kattilaan. Tällä ison leikkuulaavan toi tuota yksi katsoja kanssa tuossa 50-sille, niin tuota sormi jäi. Niin tuota kiitoksia sinne Kinnusen puolelle Itä-Aureeseen. Hieno on. Mä oon varmaan liimattu yhdestä. Onko tämä ihan yhdestä laavasta tehty? Saattaa olla. Saattaa olla yhdestä laavasta muuten tämmöinen leikkuva. Kiitämme. Tämä tullut käyttöön. Käyttöesineitä. Ja sitten, mutta kiitoksia vielä sinne Itä-Aureeseen ja terveisiä ja yritämme parhaamme. Yritän parhaani ja katson, mihin se riittää. Sitten, että ei suoraan näistä katsojapostia ole, mutta tuo, minä kun pattuun on tuota, otin tuon pattuun tilasin teräketjun. Nyt on jo kaksi teräketjua varalla mulla. Ja sitten tilasin nyt vuotaa, lähden kohta vaihtamaan, niin tuo sahamoottorin palluletku vuottaa. Se oli tiiossa ostaessa, se myyjä sanoi. Myyjälle muuten sinne terveisiä, kovasti sinne Kustaviin. Oli tuota, vähän kautta ranta oli löytänyt minun videotkin siinä samalla. Samalla rytinällä, niin se varmaan seuraa patun seikkailuja tiellä, niin Keslalta tosiaankin tehtaalta tilasin. Minä alun perin oli, että minä olisin Jukalta käynnä letkun Juankoskelta, mutta viime pyhänä oli kaksospyhät. Niin en lähtenyt, jos haluu pienyrittäjä sekin, niin perheensä kanssa olla niin yhtä pientä letkun pätkeä niin kyselemään. Siinä ei hyvin rikastu kukkaan. Niin tehtaalta tilasin sen sopivan letkun ja liittimet tuli siihen. Niin samalla olin laittanut Keslan, niin Keslahan on tuolla käteni osoittamassa suunnassa tuolla Joensuussa on Keslan tehdas. Taitaa olla Pohjois-Karjalassakin tuolla. Niin Kesla oli laittanut lippiksen ja sitten oli laittanut vielä siinä ohessa, kun tuli se letku ja uusi tuo. On vielä yksi tuo teräketju, niin pipo. Keslan pipo. Kesla on.
Kesla on ilmeisesti laatumerkki. Ja onkin laatumerkki. Laadukasta kotimasta työtä. Patuahan nyt valmistaa Kesla. Tai patu Kesla, niin niin kuin sammo hommo. Pitää tätä mustoa pippoa ruveta käyttämään tuossa. Konehan on hyvin kevyt. Kevyt pipo ja on niinku sitten niinku firman miehiä. Ollaan keslalukku siihen. Mitenkä päin se nyt on? Noin. Mitenkä päin tässä lukkuu tämä kesla? Onko noin päin? Pitäis niinku näin pitää pietä, niin saa ihmiset selviä siitä sitten. Mutta kiitoksia myös keslalle sinne. En tiedä, että onko nyt sitten oikeasti kahtoneet minun videoita, vaan eppäillä se toppi, että ovat. Siinä lukkoo kesla. Eikö lueikki? Häh? Niin, kiitoksia keslalle ja pitäisikö tätä nyt käyttää aina patua kuljettaessa, niin hyvin kevyt pipo on tämä. Pipo on tiukalla ja niukasti leluja on. Nyt minulla. Tosiaankin minä lähden kohta, niin pitää lähteä illan pialle tuossa. Laitan sen letkun vähän pattuun ja sitten jos uuden nyt laittaisin, kun uusi toinen ketju tuli, niin uuden laapen ja ketjun vähän nyt, kun se kerran, kun minä ensin kokeilin vanha semmoinen ketju, minä sitä sen verran viksasin, että sain sen toimimaan. Nyt kun se tuo kone kun kerran toimii, niin nyt vaihtaisin uuden laapen ja ketju ja siitä se alkaa. Miu, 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 miu. Jaha, nyt sinä ei ole yksi asia tehty, pannaan tuo. Mikään tuo? Ei mitään. Pannaan tuo katsoja posti tuonne postiseen. Se pitää vielä tehdä. Niin, pannaanpas tuohon. Noin. Semmoista. Joo. Tämmönen oli tämä katsojapostiossuus ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin, niin palaajamme piakkoihin.